Hyvä. Hyvää huomenta. Tervetuloa. Tervetuloa. Hyvää huomenta. Se on pelipäivä. Turku. Kello 10. Ai. Kyllä sitä Jukka Jalosta lainaten, niin kyllä sen tuntee, kun on pelipäivä. Kun on pelipäivä, niin tietää, että on pelipäivä. On semmoinen fiilis. Tästä pikkuhiljaa alkaa lähteä liikenteeseen. Otetaan aamupala. Ja siellä olisi tällä hetkellä itse asiassa, siellä olisi nyt menossa kello 9.55, niin siellä olisi menossa alkaisi 10 vapaaehtoista aamujäät, kuten jokaisessa suuressa ammattilaisjoukkueessa. Mutta mä jätin välistä, koska mulla oli eilen illalla aika kuumeinen olo, niin mä vedin itteni ihan droppeihin. Ja nyt mä aamulla ottanut vähän näitä tästä, kun vähän saa vaalit vähän kroppaa tässä. Ja mä sain vielä tällaisen viesti. Libiso laitto. Jaakko, mä kattelin kalenteria, täällähän lukee, että se on iso päivä tänään. Mökki täynnä. Muista nauttia, tehdä elämän mittaisia muistoja, tulee hullu show. Ja hei, ehkä se tärkein, vittu pää paljaana. Näillä tähän päivään. Sitten lähdetään tärkeimmällä, eli aamubalalle. Päällikkö. Joukkueen kapteeni. Kyllä. Mikä fiilis? Valmis. Miksi sulla on noin möre ääni? Mä oon nukkunut niin hyvin ja pitkään. No, sä et mennyt aamujäälle. Kyllä mä tästä vielä lähden. Okei. Se on niin, 2 minuuttia sitten lähti jo se jää. Että joo. Kapteeni tulee aina vähän myöhässä. Vittu päällikkö! Hur går det? Hur går det? Tere, kuidas sun läheb? No erittäin hyvin menee, mutta en nukkunut ollenkaan. Et nukku? En, mä lähden nyt nukkumaan. Miksi sä nukkunut? En mä saanut unta. Okei. Nyt mä menen ottaa puolen tunnin power napia. Eli siis ihan oikeesti, kun nyt kello on 10 aamulla, sä oot oikeesti siis on nukkunut sekuntia? No siis mä yritin, mutta en pystynyt. Mä en saanut unta. Hei, tää on oikeesti joukkueelle antautumista. Nyt mä lähden nukkumaan, että mä oon hyvä jolla sitten äijän kanssa tuolla askissa. Joo. Kuten huomaatte, niin joukkueessa on hyvin erilaisia hahmoja. Meitä on kato moneen junaan. Kato, tää ei ole perinteinen jääkiekkojoukko, vaan tää joukko on täynnä taiteilijoita. Oi. Kuten näette, niin siellä on vastustajajoukkue, Santtu, Nuubi, Nino, aamupalalla. Tää on tämmönen kisakylä, että me nähdään aina näitä vastustajan pelaajia täällä. En tiedä, kenet mä kamppaisin tässä. Kun on Tora Laitinenkin istuu pöydässä, niin pitäisikö käydä Kustassin kahviin paikka. Mutta kuten huomaatte, niin muakin jännittää ihan helvetisti. Ja tää on niin hieno päivä. Ei tiedä oikeasti mihin suuntaan menee. Ihan rehellisesti, mulla on niin pikkupoika olo, että nyt vaan syödään ja pikkuhiljaa kohti peliä. Niin se vaan menee. Vastustajan joukkueesta FIFA Noob, siis äijähän on manselaisin äijä, ketä mä tiedän. Kun mäkin alan puhua, tiedätkö sä manseja, kun mä näen äijä. Se tarttuu ja mä toivon, että se tarttuu, koska tää on vitusti hienomman kuulonen muirre kuin toi. Mut sä sanoit, että nyt mä lopetan tämän hyvän jätkän esittämisen, niin vaikutaks mä liian hyvät jätkät, kun mä oon tänään kuitenkin, mähän on tappaja sua vastasta. Niin on, ja sitä mä en ymmärrä, miten äijä, niin kun, tiedätkö, persoonallisuus voi muuttua noin paljon urheilussa. Mä arvostan tätä vitusti, koska sä oot maailman mukavin jätkä kentä ulkopuolella. Joo. Mut mä tiedän, että tänään kentällä kun me ollaan siellä, niin sä haluat antaa mulle vitun paasta. Niin haluan, ja siis pää ylhää siellä! Mä oon ötökkä. Niin on. Mä oon siis niinku kaikki temput tehdään jo, aina. Kätellään jo ennen peliä. Kätellään ennen. Kentällä, sit kun peli alkaa, niin vittu ei sääntöjä, no rules. Ei. Pelin jälkeen kovereita taas. Just näin, mut tulee hieno päivä, sit me nautetaan. Tulee, nimenomaan. Urheilu on ihanaa, niin kuin Matti sanoi. No niin, kopin pääty, kuten huomaatte. Tässä meitsi ottanut päädyn, Suomen Areenalla tuttu aina pitää olla päädys. Linde on kulmassa ja Veikka, sä oot valinnut toisen kulman. Mä oon valinnut toisen kulman. Siellä on tämmönen Ilja käytti termiä taiteilijoiden suora. Okei, ketä sieltä löytyy? No siellä on paljon taiteilijoita ja sitten minä. No niin, joo. Siinä on aika hyvä rivistö. Jätkät, meillä on 2 tuntia peli alkuun. Mitkä on äijien rutiinit? Oot sä käynyt syömässä, Veikka? Mä kävin just syömässä. Nyt mä etin tyhjää huonetta, mihin pääsin pitkälle. Onko sä meet makaa? Pitäis ottaa näppi. Ihan nopee näppi, joo. Sä vedät näppi? Mä ihan nopee näppi. Mä vedin näppin ja suihkun letku. Joo, sama. Mut sä työnsit sen letkun perseeseen. Mä työnsin letkun perseeseen. Kevyempi olo. Voiks mä vielä työntää ennen peliä jotain perseeseen? Ton pokaalin tosta pöydällä. Okei, käydään katsoa aski. Täällä on valmistelu käynnissä.
Tää on ihan vitun sairas. Tää mökki tulee oikeesti olemaan tänään täynnä. Tää tulee olemaan ihan sairas meininki. Sanotaan näin, että tää on poikkeuksellinen jääkiekkoottelu siinä, että jengiä yleensä vetäis bisseen, mutta täällä on niin paljon skidee, että jengihän tulee tänne kattoo alkulämpöä. Siis tiedätkö, ihan eri tavalla. Mut Linde, mikä sulla on fiili? Mikä sulla on fiili? Mä oon aivan tulessa. Me ollaan pelattu jääkiekkoa koko ikämme. Me ollaan tutustuttu jääkiekkojoukkueessa. Kaikki kulminoituu tähän päivään. Mä oon valmis kuolemaan tämän päivän jälkeen. Oho. Joo. Oho. Joo. Vokaali perseessä. Oi. Tullut takaisin. Joo. Hyvät naiset ja herrat, joukkueen valmentaja Jonttu. Onks tukka hyvä? Oon, paljon. Meniks purkki kuten Olli Jokisen yhteen studiopäivä? Meni. Käsirasvaa vähän. Onks tukka oikeesti hyvä? On oikeesti hyvä. Luokittelet sä mut tänään niin kuin vastuupelaajaksi? Jake aloittaa tänään. Tää on kuin Tähtien sodasta, kun kuuluu tää. Tum, tää. No tässä on näköjään jo Haapanen. Mitä ei? Kattokaa. Eilen Nordikseen syöttöpiste. Haapanen. Mitä ei? Ei mitään. Kaikki hyvin. Mitä vinkkejä, kun sä oot ammattikiekkoilija, niin mitä vinkkejä tässä Turkuhallissa, niin mä menen tuohon, teen puntille, mä otan siihen pienen lämmön, niin onks mitään vinkkejä tähän valmistautumiseen? Pari kovaa kyykkyä. Pari kovaa kyykkyä? Eli niinku räjähtäviä? Hermosto hereillä. Hermosto hereillä, okei. Mut ei isoilla painoilla? Ei. Ei, kato sinne just, kato. Joo, kato. Tässä näette, ykköskenttä valmistautuu eka puntille. Siinä on pakki Linde, isos vastuus tänään, ja mun oikea laita, Jaajo Linnon. Kato miten oikeesti jalat liikkuu. Vittu, jalat käy. Jalat. Kamo. Mun isoisä oli kuitenkin olympiapyöräilijä, että mun pitäisi olla geeneistä. Joo. 52 olympialaisia. Mut kuten näette, niin tässä kuitenkin vähän läppää heitetään ja otetaan lämpö. Ja ihan oikeesti tää pyörä tekee kyllä hyvää tätä. Niin. Lämmöt vedetty, eli pikku oheiset, ja nyt lähdetään pukeen ja otetaan pieni hetki siinä ja sit kohti jäälämpöä. Nyt on isolla jatkotupista pienen tupi. 3 senttiä. Onks tää sulle? Oh. Oho. Tää on ihan paskaa tää homma. Kato mikä saha mulla. No ei oo, mä en ois kodin terässä tämmöstä äijälle myynyt. Oisin myynyt paremman. Tää on se niissä alennuskoreissa, kun sä tuut sisään, tää on siinä aulassa sen. Onko sulla terrahanskat meissä? Mitkä? Ne terrahanskat. Oh. Se niillä? Mä vedän alkulämmön niin. Ottaa SUS-joukkue, eli strutsit jää. Hyvät naiset ja herrat. Vamos! Let's go! Ootteks te valmiita? Tähtisikermä on valmis! Koneisto ostojoukkue! Vai suuria nimiä? Kananan U20! Vai kulta kelpaa vittu? Let's go boys! Let's go! Let's go, let's go! Let's go! Hyvä Niko! Nauti vielä vittu, koska vähän paukkuu. Kulmis nähä! Leppis huutaa mulle, mulla on mikki, mä sanon Leppis, niin mulkin. Vittu kun pääsi irti. Nuupi pää ylhää siellä! Saako Jaakko peliaikaa? Aloittaa ykkösessä, mutta todennäköisesti lopettaa nelosessa. Let's go! Uunille! Mikä homma tää on? Mikä tsemppi? Mökki täys! Hyvä matsi tulossa! Kaikki laitetaan vaan kaikki liikaa, niin hyvä täys tulee! SUS! Hoidan dinner, jos pidät. Jos on meillä voit. Let's go! Isäntä. Samalla linjalla tänään! Joo, mä oon siis Sena, mut Roni ottaa tuon avari. Hei, ketä meitä nyt oli? Saku. Saku. Vittu, Saku Koivu. Ja Sakulla on 50 miljoonaa rahaa. Niin enemmän. Monet ihan saatanasti. Jere, hei!
Pää ylhää siellä, sit nähdään kulmis. Roni! Jää jo! Jää jo! Kyllä, nyt on parkali ja maali. Pääsee siitä lataamaan. Ja nyt on sitten 2-1 tilanne ja pääsee vetämään. Tässä Alme. Tos menee hapolle. Ammunin Linde. Hyvä Linde. Hyvä. Linde Maria nyt on yksi läpi toisessa. Pääsee. Come on Linde. Let's go Linde. Vittu mil kärkis miiku. Reboundi. Ai vittu nättii hei. Leppis hei. Nähtiin vuosi sitten viimeks. Eikö? Ja nyt on taas kahdella raadella yhtä kiristi puolustus tekasin. Pääseekö siitä? Ai! Jaa jaa! Jaa jaa! Mun piti syöttää takas, mutta ei ole niin myöhä! Pieni hävy siihen ja veska patjalteen ja ei muuta kuin hyvät naiset ja herrat. Se on 1 000 000 euroa Jaajo Linnunmaan yläkulma. Kiitos. Oot aika eläin. Oho! Oh. No joo, hei! Oh. Hei, hei! Jaajo! Nyt oli märkä sitten täällä ai. Tuo on hieno. Come on äijä! Mä voin laittaa sen tonne jo vittu. Leppi! Taas! Coachit on laittanut meidät vastakkain. Nyt on Leppi Lammella sitten. Tulee siihen keskelle! Parkkali ja pääseekö siitä tarjoilemaan? Lähtee! Herra Paavi! Leppi, steippaa housut! Saadaan siihen Saariselle. No et sä nyt anna tosta. No showpeli, niin annetaan kamerille YV. Ja vielä vaan, jatko siellä jossain vaan! Parkkali pääsee sinne, ja siitä käy nyt just se, mistä sä pääset sanomaan. Jaakko Parkkali tuli sinne. Ai se myös, hei! Jaa. Te koetatte antaa kamerille noista bokseista tasoitus, mut ei kameri ei riitä. Tos on kiva tehdä maata. Ihan pikkupoika olo, tiiäksä? Vittu! Hakekaa nyt Saku Koivulle ne kamat, eihän tää toinen jengi pysy perään. Se äijä ajoi bämän. Joo. Joku bämä lähti. Ei niitä! Oh. Wow. Anna vielä yksi. Kaki ouluun, Wow, mä näen väreitä. Leppi, se ei tule tänään. Lähde Westendi. Jaa joo! Parkkali löytää sieltä kiekko, kääntää keskelle. Sori viivi, se oli vaiko. Oliko boksi? Jäähyllä. Jaakko Parkkali, syy. Naisen taklaaminen. Mutta ei nouse pilli. Kun et päästä älä siitä taas enää, älä enää. Siitä vetävä, yrittää! Hyvä oli äijät hei ja daamit. Hyvä oli. Hyvä jätkät. Säälittää vastustajaa. Come on! Hienoi! Tää vasta alkuu. Pitkä peli eessä. Eka erä takan. Nyt lähdetään toiseen. Jumalauta toi tekee hyvää. Hei, ottaa löysät pois. Eka erä 1-1. Nyt vähän kierroksia alas. Tää on aika aktiivinen päivä ja aktiivinen peli. Niin
vähän hengittelee erätauolla ja mut nyt toiseen erään. Let's go hei, let's go, let's go! Mennään pitää hauskaa taas sinne. Jere, Jere, teitkö sä maalin siihen? Se oli vahinko, se oli taistelu vaan. Se oli hieno. Ja äijä lähti tuonne lätkäpelaan, niin raata ja tuli. Äijä oli kuin Kanadan U20-jonnon. Pakko nauttia. Onks kiva? Ihan kiva, on vähän loppu. Tiedätkö, en mä oon käynyt pitkiin. Tai nyt mä oon käynyt pari kertaa jäin. Let's go! Let's go! Ja joo! Ja nyt sitten parkkarilla kiekko. Parkkarilla on kiekko ja vaan oikealla tulee sitten jo. Hieno! Oi saatana! Ja joo! Vielä, vielä! Kivo jää jo pelaa ajakaan. Tuossa alkaa löytää he. Voita vaan lyödä täysin. Ja vaikea ottaa näitä aloituksia. Nyt on yksi läpi! Toisessa suunnassa! Ara. On Ara siinä! Mitä tekee Ara? Laittaako? Ei hyvin lähtee! Hyvä Salme! Ei se ole hyvä vienti, mutta ei noin Salmelle. Ainoskatko! Kyllä jakaa, onko numero 22? Leppilapi tulee siihen keskelle! Äijä ensi kaudelle tehdään treidi, mä tuun teille. Appuvalu pikkasen painuu. Loupilta ohi ja taas tulee siihen keskelle ja silloin mennään taas. Pääseekö siihen laittamaan? Aika lisää. Aika lisä ja oliko se nyt sitten, oliko näin, että siellä Lärvinen valmennustiiminsä kanssa painaa paniikkinappulan putkeen ja ottaa aika lisä. Toisaalta hei, valmentaja reagoi, näkee, että ollaan hukassa. Eikö silloin ole hyvä ottaa pieni aika lisä? Mut tästä kun me nyt katsotaan tuota Lärvisen ja Joonan touhua, niin kyllä siellä käsi pitkänä selitetään suu vaahdossa. Nyt on paniikkinappula pohjassa valmennustiimille. Mitä aamupalaksi syötyy? Suklaamuroja. Siimi, onko oikein? Hei, mikäli kaikki on tonne, hyvin, tonne. Peliä. Jos halutaan ranskalaisia, mennään nakkikioskille. Jos halutaan maaleja, mennään! Lämäri meininki! Let's play hockey! I love you win! I love you winner! Veikka Markkanen. Yläkulmaan, etuyläkulmaan, siellä on tilaa. Ja sitten mennään toiseen! Let's go! Let's go! Kultainen kypärä, he! Onks mulla tärisee jolat? On kiva. Jännittää. Etkö kaveri on hyvin lähtee. Nyt on maalivahti aivan sen takia! Ei mitään, he! Tänään yö. Jalo! Pakki sinne Roolilta, erittäin hyvä syöttö ja lähtee! Vittu, mikä veto! Toi oli se vittu elämän veto! Nuupi tarjoaa sinne täyt tyhjälle ja taas! Siellä. Nuupi! Nuupi hei, ota haltuun ne p***iä! Tulee pitkä, kun et saa haltuun. Onko märkä Simo? On märkä Simo, yksi läpi, tarjolle siihen! Ja siitä laittaa! Hattu! Temppu, Vivi. Perkele. Onko näin? Ei tullut lakkeen yhtä. Ei olla Amerikassa. Ei. Se on myllyt muuten tässä. Vielä kun olisit lyönyt, se olisi ollut vihreätä valoa. Ei olisi ollut. Tää punaista valoa olisi ollut siinä kohtaa. Ja jo! Siimi! Hyvä äijät! Nätti ihan löydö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 d
Ninohan ei edes osaa kääntyä, sehän vaan menee eteenpäin. Joo, joo. Nino luistaa. Hyvä äijä. Huhhuh, tää mennään. Täällä on aika kova meininki. Pakko ottaa Japi Antuset pieni kahvi tähän. Se on hei, hyvät rakkaat ystävät, se on viimeinen erä. Viimeinen 20 minuuttia. No me lähdetään sillä, että klassinenhan näissä peleissä on se, että me ei pelata kivitaloista, me ei pelata työpaikoista, mutta me pelataan fiiliksistä, kokemuksista ja ystävistä ja tästä tilasta. Mennään kovaa alkuun, mut hymyssä suin. Luistellaan täysiä, mut pidetään hauskaa. Teette sitten mitä? Tullaan voittaa tää matsi. Me tullaan voittaa tää matsi. Let's go! 0-5 siitä 5. Löytää siitä parkkali ja lähtee kokeilemaan. Mitkä? Ei. Ei! Taas mennään Parkkalin toimesta toiseen suuntaan, lähtee tarjoamaan ja hienosti tarjoaa siihen! Mikä maali! Aika kiva sinne! Meneekö tää jännäksi? Jake! Jake! Mitä meinaa? No pakko maali! Hei! Tulee sinisen ylittäjä, nyt täyttää pahalta. Pääsee syöttää sinne takatolpalle. Ei, pieni muotoinen siinä kriisin paikka siinä keskellä ja ottaa jälleen! Ei. Ja nyt on keskellä, nyt on no sitten nyt paikka! Kyllä! Nöyrä. Jäätkö Turku? En näin himo. Tämä on vastahyökkäyksiä ja siellä ollaan. Sieltä nyt sitten löytyy ja nyt on siinä keskellä siihen väliin. Ja nyt ai ai! Me ei vetä sama tuotus kuin Nuubi veti. Kyllä. Me ei vetä niitä vaihtoehtoja. Hieno hiljaa! Toisessa päässä mennään sitten taas. Ja parkka oli läpi. Ja pääsee laittamaan tuosta. Hattu, hattu! Terve, terve. Mene energiaa tuulettamiseen. Joo. Kurava pois! Nyt Veikka! Näyttää pahalta, siellä on jo nyt sitten kenttäpelaaja maalivahtina. Ja kyllä pistää pitkistä. Veikka sai sen! Yes! Viimeinen, sä sait sen maali, sä sait sen maali. Vittu, se tuntuu hyvältä. Vittu, mikä meini. Ja vittu nätti. Äijä teki pari siinä. Vittu, näet sä, mitä mä lauloin siinä. Vittu, miten ne lähti tolle? Come on! Jyri! Anna. Tää äijä, hei. Hockey corner, Jyri, tänäkin vuo hoitaa. Kaikki viimeisen päälle. Ilman Jyri ei oo tommoista henkeä tuo kopissa. Hei, tähän on hyvä päättää meitsin videoputki. 10 video. Kiitos kaikille, kun olette kattonut. Merkkaa todella paljon. Oikeesti ihan huikea fiilis. Katsotaan, mikä on seuraava putki. Me lähdetään nyt. Voi tulla yöhön. See you, buddy. Tila kanava. I know what you need.